Anna. Hey Emma, mitä kuuluu? Translation. Hi Emma, how are you? Emma. Hey Anna, ihan hyvä kiitos. Sä? Translation. Hi Anna, I'm doing pretty good, thanks. You? Anna. Mä oon tosi väsynyt tänään. Töissä oli ihan hullu päivä. Translation. I'm so tired today. Work was completely crazy. Emma. Ai ei, mikä tapahtui? Kerro nyt. Translation. Oh no, what happened? Tell me. Anna. No mä jouduin tekemään sen koko esityksen yksin, koska Jussi oli sairaana. Translation. Well, I had to do the whole presentation alone because Jussi was sick. Emma, voi ei. Sä varmaan olit ihan stressaantunut. Translation. Oh no, you must have been so stressed. Anna, olin kyllä. Mutta se meni yllättävän hyvin lopulta. Translation. I was. But it went surprisingly well in the end. Emma. Yes. Mä oon ylpeä susta. Mitä sä teet nyt illalla? Translation. Yes. I'm proud of you. What are you doing tonight? Anna. Mä ajattelin mennä kotiin vaan rentoutumaan. Ehkä katsoa jotain sarjaa. Sä? Translation. I was thinking of just going home and relaxing. Maybe watch some series. You? Emma. Mä oon just kaupassa. Haluaisitko tulla mun luo syömään iltapalaa myöhemmin? Translation. I'm just at the store. Would you like to come over to my place for some evening snacks later? Anna. Joo, kuulostaa kivalta. Mä voin tulla 8 jälkeen. Translation. Yeah, that sounds nice. I can come after 8. Emma. Mahtavaa. Mä ostan jotain hyvää viiniä ja sitä sun lempijuustoa. Translation. Awesome. I'll buy some good wine and that cheese you like. Ihanaa. Sä oot paras. Nähdään sit illalla. Translation. Lovely. You're the best. See you tonight then. Emma. Joo, odotellaan. Moi moi. Translation. Yeah, can't wait. Bye bye.